No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää osaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romusan kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me ei vittu jo. Ei silloin väliin. Kui kuuma lehmän henkään. Mä menin sinne. Avasin paikan. Jaha, mitä sitä laitettais? Mulla ois sillä tarjolla tämmöstä kullarruskeeta. Kaavan vaihtoa ja semmonen kirpeä rahoittainen jeläkuna, kun mitä vielä maistuu seuraavanakin luomuna suussa. Eli Nivalan kalia. Kiva. Sä tiedäs kuin kamala. Mä tiedän. Katohan poikko, on se kyllä meneekö ne pohjaton kohevo. Mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Ei kyllä tilaa. Ja se on tietysti, kato. Tarvii aina. Sitä täytyy kunnioittaa. Huomaa. Ihan antaa.
saasti taaloilla tilattu. Olut pullonen. Keskellä kevään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hypysää kesä pilattu. Radan varren metsään kaljat piilotettiin. Ja paljaan satamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkiin typi kassia maulaskin. Joku lukiolainen se varmaankin maniskin. Mä en ole infoa, kun mä pystyisin rastaakseen. Mä en tee rastaakseni asti kaiken siitä, että lasikko hän mulle noita puita. Ostasin polttopuuta.
Perkele! Yeah.